Kenraali Rüdiger von der Goltzin johtama saksalaisten Itämeren divisioona oli noussut maihin Hangossa 3. huhtikuuta 1918. Saksalaiset olivat muutamassa päivässä vallanneet läntisen Uudenmaan keskeisimmät paikkakunnat ja voittaneet piskuiset punakaartit Karjaan taistelussa. Saksalaisten maihin nousu muuttuikin muutamassa päivässä taisteluksi Helsingistä. Punaisten hallitus eli kansanvaltuuskunta ja punakaartien esikunta Helsingissä olivat varmoja, että saksalaisia oli noussut maihin 10 000 miehiä, vaikka todellisuudessa kyse oli alle 10 000 miehen joukosta. 100 vuotta sitten, kauan ennen satelliitteja ja kunnollisia lentotiedusteluja, puhumattakaan kehittyneemmästä teknologiasta, sodan johdon oli vaikea saada kunnollista tietoa vihollisjoukkojen liikkeistä ja koko luokasta. Saksan ollessa suurvalta, punaisten johto yliarvioikin Itämeren divisioonan suuruuden. Saksalaisten mukana saapunut senaattori J.J. Mikkola oli vielä kaiken lisäksi soittanut punakaartien esikuntaan kuin kiusallaan ja kirskunut jopa 100 000 saksalaisen saapuneen Hankoon. Punakaartien kokema täydellinen tappio Karjaan taistelussa sai punaisten sodanjohdon viimeisten vakuuttuneeksi saksalaisten voimasta. Kansan valtuuskunta ja punakaartin ylin sodanjohto alkoikin käytännössä välittömästi saksalaisten noustua maihin valmistella siirtymistä Helsingistä Viipuriin, josta olisi puolestaan paremmat yhteydet siirtyä Venäjälle lopullisen tappion hetkelle. Punakaartien ylimmän sodanjohdon paettua Helsingistä kaupungin puolustuksen komento siirrettiin paikallisen punakaartin johdon käsiin. Punakaartin sodanjohto ymmärsi tappion olevan varma saksalaisia vastaan, mutta taistelu Helsingistä viivästyttäisi saksalaisten etenemistä itään ja antaisi aikaa evakuoida Länsi-Suomen punakaartit lähemmäksi itärajaa, josta voitaisiin tarvittaessa vetäytyä turvaan Venäjälle. Helsingin paikalliselle punakaartille ylin sodanjohto jätti ohjeet, joiden mukaan tappion hetkellä Helsingissä tulisi räjäyttää kaikki sotatarvikkeita tuottavat teollisuuslaitokset, aseet olisi tuhottava käyttökelvottomiksi ja ainakin aseiden lukot hävitettävä. Kaikki tykit piti niin ikään rikkoa käyttökelvottomiksi. Saksalaisten käsiin ei saanut jättää mitään, joka olisi edistänyt valkoisen Suomen sodan käyntiä. Helsingissä ankkurissa olleiden englantilaisten sukellusveneiden miehistö teki myös omat johtopäätöksensä saksalaisten lähestymisestä. Sukellusveneet ajettiin jonkin matkaa merelle ja upotettiin räjäyttämällä. Englantilaiset pakenivat tämän jälkeen Helsingistä kohti Murmanskia Jäämeren rannalle, jossa englantilainen laivasto-osasto oli ankkurissa. Venäjän melko voimakas laivasto-osasto pakeni niin ikään Helsingistä täyttä höyryä kohti Pietaria, sillä Venäjä ja Saksa olivat solmineet rauhan. Lenin tiesi, ettei venäläisillä olisi ollut rauhansopimuksen rikkoutuessa mitään mahdollisuuksia puolustautua Saksaa vastaan, ja hän katsoikin paremmaksi vetää laivaston pois Suomesta Saksan armeijan tieltä. Helsingin puolustukseen käytettävät punakaartit olivat erittäin huonosti taisteluun sopivia. Punakaartit oli muodostettu vallankumouksen alussa vapaaehtoispohjalta. Lähes kaikki motivoituneet ja taisteluun soveltuvat joukot olivat kiinni pohjoisessa taistelemassa eteneviä valkoisia joukkoja vastaan. Punakaartien olikin pakko otettava miehiä käyttöönsä puolustaakseen pääkaupunkia. Punakaartiin pakko otetut miehet olivat puolestaan paikoin erittäin haluttomia osallistumaan taisteluun. Näin ollen taistelussa Helsingistä vastakkain olivatkin usein heikosti aseistetut ja huonosti motivoituneet pakkotetut punakaartilaiset ja vastaan ammattitaitoiset erinomaisen aseistuksen omaavat saksalaiset. Kansan valtuuskunnan paettua Helsingistä paikallinen punakaarti alkoi suunnitella antautumista ilman taistelua ja neuvottelut saksalaisten kanssa käytiin Ruotsin lähetystön kautta. Saksalaisille kaupungin valtaaminen ilman taisteluita olisi sopinut, sillä se olisi säästänyt resursseja. Saksalaiset eivät olleet myöskään kiinnostuneita valtaamaan taistellen Espoossa olevia venäläisten rakentamia linnoituksia, joita punakaartilaiset olisivat voineet hyödyntää. Alun perin vallankumousta vastustaneet maltilliset sosiaalidemokraattiset kansanedustajat yrittivät niin ikään kannustaa punakaartia antautumiseen ilman taistelua.
Punaisen Helsingin johto oli 10. huhtikuuta saanut ruotsalaisten välityksellä sovittua antautumisesta Saksan armeijalle ilman taistelua. Samaan aikaan Helsinkiin saapui Viipurista junalla kansanvaltuuskunnan jäsen Antti Kiviranta, joka punaisen ylimmän johdon valtuuksin esti antautumisen ja sen sijaan päätti taistella Helsingistä viimeiseen asti. Antautumisesta päättäneet punaiset pidätettiin ja Helsinkiä alettiin valmistella taisteluun. Osa taistelua vaatineista väitti saksalaisten joukkoa vain muutaman sadan miehen suojeluskunnaksi, joka oli naamioinut itsensä näyttämään saksalaiselta joukko-osastolta. Punaiset saivat polkaistua noin 3000 miestä puolustamaan Helsinkiä. Joukossa varsinaisesti yksi kunnon taistelukokemuksen omaava yksikkö, Seppien komppania, joka oli saanut kokemusta pohjoisen rintamalla aikaisemmin talvella. Punakaartit asettoivat puolustusasemien Leppävaaraan, jossa venäläisten rakentamat linnoitukset olivat. Kirkkonummelta etenevät saksalaiset kohtasivat punaisten puolustusasemat 11. huhtikuuta, jolloin taistelu Helsingistä alkoi. Vahvoista asemista huolimatta punaisten puolustus mureni hetkessä. Saksalaiset pääsivät koukkaamaan Kuopalahden kautta punaisten selustaan, jolloin punakaartien hermot pettivät jättäen asemansa. Asemat Leppävaarassa olisivat olleet hyvät, mikäli punaiset olisivat valmistautuneet taisteluun paremmin ja heillä olisi ollut käytössään paremmat yksiköt. Vallattuaan linnoitukset Leppävaarassa saksalaiset olivat varmoja Helsingin nopeasta luhistumisesta. Saksalaiset päättivät jopa marssia soittokunta edellä kohti Töölöä, mutta tämä ylimielisyys kostautui saksalaisten kohdattua melko voimakasta konekiväärituulitusta, jonka seurauksena muutama saksalainen sotilas jopa kaatui. Saksalaisten lähestyessä pohjoisesta kohti Helsingin keskustaa alkoi maanalainen Helsingin suojeluskunta valmistautua taisteluun. Suojeluskuntalaisia kokoontui eri puolilla kaupunkia asuntoihin, neuvonpitoihin ja jakamaan aseita. Helsingin punakaarti sai kuitenkin vihiä suojeluskuntalaisten puuhista ja kaupungissa käytyikin tulitaisteluja rappukäytävissä punaisten tehdessä rynnäkköjä asuntoihin. Sitkeistä taisteluista huolimatta näissä taisteluissa suojeluskuntalaiset joutuivat alakynteen määrällisesti ylivoimaisia punakaartilaisia vastaan. Perjantaina 12. huhtikuuta kenraali von der Goltz valmistautui lopulliseen iskuun Helsingin keskustaan. Osa saksalaisista eteni pohjoiseen Tikkurilaan ja katkaisi rautatieyhteyden Helsinkiin, jotteivät punaiset saisi vahvistuksia pohjoisesta. Pääjoukon oli tarkoitus edetä nykyisen Mannerheimintien linjaa pitkin keskustaan. Tallinnasta Helsingin edustalle oli saapunut saksalainen laivasto-osasto, jonka oli tykkitulella tarkoitus tukea hyökkäystä etelästä. Saksalaiset olivat ottaneet opikseen edellisen päivän ylimielisyydestään ja olivat valmistautuneet etenemään vaikka talo talolta punaisten päämajaan Smolnaan. Saksalaiset etenivät vääjäämättä kohti keskustaa, vaikka kokivatkin tappioita. Punakaartit lähettivät taisteluun kaikki kivääriä käyttämään kykenevät kaartilaiset. Helsingin taistelun viimeisiin hetkiin osallistuikin myös vanhuksia, naisia ja jopa lapsia. 12. päivän iltapäivällä alkoivatkin jälleen yhteenotot suojeluskuntien punakaartien välillä, etenkin Ullanlinnan alueella. Enää eivät punakaartilaiset kyenneet tukahduttamaan suojeluskuntia, vaan kiivaiden taisteluiden jälkeen punaiset luopuivat rynnäköistä suojeluskuntien miehittämiin asuntoihin. Ennen viimeistä taistelua kaupungin keskustan herruudesta saksalaisten oli pohjoisessa vielä koukattava Pasilassa, jonka aseman hallinnasta käytiin verinen taistelu mies miestä vastaan pistimillä. Kiivaasta vastarinnasta huolimatta myös Pasila kaatui saksalaisten käsiin. Useat nimellisesti punakaartin riveihin kuuluneet eivät alun perinkään olleet valmiita taistelemaan. Saksalaisten edettyä keskustaan kuri alkoi pettää lopullisesti ja monet kaartilaiset heittivät aseensa menevään ja pakenivat paikalta. Yksi Helsingin valtauksen kiivaimmista taisteluista käytiin nykyisen Lasipalatsin paikalla sijainneen Turun kasarmin herruudesta perjantai-iltapäivän aikana. Punakaartilaiset olivat laittaneet kasarmin ikkunoihin lukuisia konekiväärejä ja kiväärimiehet
nousivat ampumaan yksittäisiä laukauksia kattoikkunoista ja kellariluukuista. Saksalaisten kannalta rynnäkkökasarmia kohden olisi vaatinut huomattavasti uhreja punakaartin konekivääripesäkkeiden vuoksi. Saksalaiset päättivät ratkaista kasarmin valtauksen sytyttämällä kasarmirakennukset tuleen, jolloin punakaartilaiset tulisivat pakosti ulos. Punakaartilaiset alkoivatkin rynnätä kasarmista suoraan saksalaisten konekivääritulen. Lopulta saksalaiset saivat murrettua punaisten asemat kampissa 12 päivän iltaan mennessä. Saksalaisten pääjoukko lähestyi Smolnaa kampin ja erottajan kautta, samalla kun pienempi joukko koukkasi Hietalahden kautta Ruoholahteen ja sieltä kasarmin torille. Hietalahden kautta koukanneet saksalaiset kohtasivat vain vähäistä vastarintaa. Sen sijaan Etelä-Helsingissä saksalaiset joutuivat vahingossa tulitaisteluun suojeluskuntien kanssa, koska erehtyivät luulemaan näitä punakaarteiksi. Lopulta sekaannuksista päästiin eroon ja yhä useammat suojeluskuntalaiset alkoivat partioida Helsingin kaduilla. Turun kasarmin valtauksen jälkeen seuraava punaisten pesäke oli erottajalla ruotsalaisessa teatterissa. Teatterin valtaus suoritettiin marssittamalla vangeiksi jääneitä punaisia ihmiskilpinä kohti teatteria, jolloin saksalaiset pääsivät rakennuksen ympärille ampumatta laukaustakaan. Teatteri oli vahvasti miehitetty, mutta saksalaisten onnistui murtautua kattoluukkujen kautta rakennukseen, jolloin punaiset katsoivat parhaaksi antautua teatterissa. Ruotsalaisen teatterin valtauksen aikana kolmas saksalaisosasto eteni Rautatien torille vallaten kansallisteatterin ja punaisten sairaalana toimineen nykyisen kasinon Helsingin. Suojeluskunnat saivat 12 päivän illan aikana haltuunsa valtaosan Etelä-Helsinkiä, kuten Ullanlinnan ja Eiran. Iltaan mennessä saksalaiset olivat edenneet punaisten päämajan ovelle, mutta vastarinta oli siellä liian kovaa ja Smolnan valtaus siirrettiin seuraavaan päivään. Illan aikana saksalainen laivasto-osasto oli edennyt Katajanokalle ja noin 400 saksalaista nousi maihin kohdaten vastarintana vain yksittäistä ammuskelua. Saksalaiset vapauttivat maihinnousun jälkeen lähes 100 punaisen Suomen vangitsemaa henkilöä Katajanokan vankilasta. Punaiset joutuivat 12. päivä iltana käytännössä saaretuiksi saksalaisten katkaistua pitkän sillan yhteyden pohjoiseen tulittamalla siltaa Töölönlahden suunnalta. Lauantaina 13. päivän aamuna sitkeää vastarintaa tehnyt kaartin kasarmi kaatui saksalaisten käsiin, jolloin saksalaiset pystyivät etenemään kohti Esplanadia etelästä. Lauantai-aamuun mennessä saksalaiset saivat katkaistua punaisten päämajan Smolnan puhelinyhteydet ja rakennus alkoi olla saksalaisten piirittämä. Punaiset alkoivatkin neuvotella antautumisesta, mutta lopulta he eivät hyväksyneet saksalaisten ehtoja. Neuvottelujen loputtua saksalaiset avaisivat suunnattoman konekiväärituulituksen Smolnaan ja uhkasivat laivastotykeellä ampua rakennuksen kappaleiksi, mikäli rakennuksessa olevat kaartilaiset eivät antautuisi. Tässä vaiheessa punaiset antautuivat päämajassaan ehdoitta ja saksalaiset tunkeutuivat rakennukseen löytäen palavia paperikasoja, joissa paloi Suomen vallankumoukseen liittyviä asiakirjoja. Samalla suojeluskunnat etenivät Senaatintorin ympäristöön ja punakaarti joutui vetäytymään kruununhakaan. Lauantain aikana saksalaiset alkoivat käyttää laivastonsa tulivoimaa murtamaan viimeiset punaiset pesäkkeet. Punaisten linnoittamiin taloihin ammuttiin mereltä tykeillä, jonka aiheuttama tuhovoima sai punaiset pesäkkeet antautumaan. Vastarintapesäkkeitä oli erityisesti kauppatorin ympäristössä. Nykyinen säätytalo oli toiminut kansanvaltuuskunnan toimistona ja tämän vuoksi punakaarti puolusti sitkeästi myös tätä rakennusta. Säätytalokin antautui lopulta nopeasti saksalaisten jälleen uhottua rakennuksen räjäyttämisellä laivastotykkien voimalla. Säätytalon tappion jälkeen saksalaiset etenivät nopeasti kruunun hakaan, jossa olevat punakaartit antautuivat lauantain aikana. Punaisten hallussa olivat vielä työläiskaupunginosat, kuten Kallio. Näiden kaupunginosien valtaaminen tuotti päänvaivaa saksalaisille, sillä rynnäkkö olisi vaatinut kiertoliikkeen pohjoisesta. Tähän Hangosta asti marssineet joukot olivat liian väsyneitä ja osasto
von Brandstein oli liian kaukana Loviisassa auttaakseen. Vaihtoehdoksi ei pommittaa työläiskaupungin osia laiva tykellä ja näin pakottaa punaiset antautumaan. Punaisten rivit alkoivat tässä vaiheessa lopullisesti revetä. Osa lähti kohti Sipoota paetakseen itään ja osa Helsinkiin jääneistä halusi antautua saksalaisille. Saksalaisten tykkituli osui esimerkiksi Helsingin työväen taloon vallankumouksen symboliin, jonka torni romahti räjähdysten voimasta. Saksalaislaivojen tulitus sytytti Kalliossa ja Sörnäisissä tulipaloja ja tykkien moukarointi alkoi tehota. 13. huhtikuuta iltapäivällä valkoisia lippuja nostettiin rakennusten katoille. Punainen Helsinki oli antautunut kenraali von der Goltzin Itämeren divisioonalle. Kaiken kaikkiaan Helsingin valtaus vaati 54 saksalaisen, 23 suojeluskuntalaisen ja 400 punakaartilaisen hengen. Parin päivän ajan antautumisen jälkeen yksittäiset sala-ampujat iskivät saksalaisia vastaan ja saksalaiset puhdistivat sala-ampujien pesäkkeitä. Tuhannet antautuneet punaiset vietiin Suomen linnaan vankileireille. Venäläisiä alettiin karkoittamaan kaupungista ja venäläiset kyltit revittiin alas. Kesti useita viikkoja ennen kuin Suomen hallituksen edustaja saapui kaupunkiin. Siihen saakka Helsinki oli saksalaisen sotilashallinnon alaisuudessa. Kaupunki välttyi terrorilta saksalaishallinnon aikana ja valkoista Suomea kannattaneet helsinkiläiset juhlivat kaupungin vapauttajia usean päivän ajan.